Ahora toca. Kaikista vähiten suomaa mieltä. Tuli näyttäytymään tässä. Samalla on kuin siellä viime. Joo, toi on sinne. Thank you.
Siksi ajoitti yhdeksi lapsi. Siitä kysyy oikein. Vai vasen vai puolella? Anne vasen. Se niin toki muuhan on. Se on lähes kanssa. Thank you.
Tarpeeksi vakuuttava sit siinä, mitä tekee. Että... Maaras oli.
Niin se on se sama juttu, että jos ajattelin, että Mä oon kyllä saanut rahalla, sä oot hyvän omat luonnon. Sitten se luonto on oikein.